Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa katsomaan muutta videoa. Tällä videolla mä tota, aion hieman tehdä tämmösen loppuanalyysin tähän viimeiselle kahdelle kierrokselle näihin jalkapallon EM-karsintoihin vuoden 2020 EM-kisoihin. Eli mä hieman analysoin jokaista lohkoa lyhyesti, mitkä jäljellä olevat ottelut, mikä on niin kuin tavallaan tilanne joukkueilla siellä, keillä on mahikset menen jatkoon, Keilo on jatkokarsintapaikkaa JNE-JNE. Eli tota, lähdetään ihan järjestyksessä käymään lohkoja läpi. Ensi viikolla tulee sitten ihan ohjelman mukaan tota, otteluennakko sitten Suomen peliin. Ihan oikein erillinen otteluennakko. Eli käydään nyt läpi, läpi tuosta a lähtien. Tässä mä laitan ruutuun nyt teille näkyviin tuon lohkotilanteen. Niin te näette, on helpompi hahmottaa mikä siinä on tuo tilanne. Eli tässä siis A-lohkossa pelaa Englanti, Tsekki, Kosovo, Montenegro ja Bulgaaria. Öö, kellään ei ole vielä kisapaikkaa. Siellä on Englanti kärjes 15 pisteellä. Öö, Tsekki kakkosena 12 pinnaa, Kosovo kolmantena 11 pinnaa, Montenegrolla 3 pinnaa ja Bulgarialla kolme pinnaa. Ja tota, siellä on se tilanne, että Englannilla on paikka myös jatkokarsinnassa, eli mikäli Englanti ei pääsisi karsinoista jatkoon, niin kuitenkin on siellä sitten se Nations League jatkokarsinta paikka vielä olemassa. Samaten Kosovolla on paikka myös jatkokarsinassa vähintään. Ö, Bulgarian tilanne on se, että ei ole jatkokarsintapaikkaa, mutta siinä on olemassa mahdollisuus päästä jatkokarsintaan, mikäli sieltä ylemmistä lohkoista ja näin pääsee sitten niin kuin jengi suoraan karsinnoista kisoihin. Eli siinä on olemassa vielä mahdollisuus päästä jatkokarsintaan, mutta ei ole siis vielä mitään varmaa. Öö, täällä on jäljellä nyt sitten 14.11 pelataan ottelut Englanti Montenegro sekä Tsekki Kosovo. Erityisesti tuo Tsekki Kosovo-ottelu tulee olemaan Todella tärkeä siinä, mikäli Kosovo ottaisi voiton, niin siinä olisi hyvinkin vielä mahdollisuus päästä kisoihin Kosovollakin, mikä olisi kyllä aika kova temppu. Temppu kyllä tuolta joukkueelta. Ja sitten 17.11 Kosovo, Englanti sekä Bulgaaria, Tsekki. Eli kyllä mä näkisin, että tuossa, no uskon, että Englanti tulee hanskaan ton homman. Eli Englanti tulee, mun veikkauksen mukaan, kyllä menee tuosta jatkoon. Mutta. Tsekki Kosovo kaksikko tulee olemaan erittäin mielenkiintoinen ja varsinkin tuo 14.11. pelattava Tsekin ja Kosovon ottelu tulee olemaan erittäin mielenkiintoinen. Eli jos siinä Kosovo ottaa voiton, niin tuo viimeinen kierros menee todella, todella jännäksi, vaikka siellä tosi nyt Kosovo kohtaa Englannin kotonaan, mutta siinä on varmasti kova hurmos jätkillä päällä, mikäli Tsekki kaadetaan. Eli siinä on ihan oikeasti Tsekillä tai Kosovalla mahdollisuus mennä kisoihin ekaa kertaa. Ja ne ei ole näin vissiin kuin kun on nämä toiset EM-karsinat vasta Kosovolle. Eli se olisi jo aika kova temppu nousta heti toisista karsinnoista jo suoraan kisoihin. Ja tuota, tämä oli siis A-lohkon tilanne. Eli siellä on hyvin panosta vielä peleissä. Sitten lohko B. Lohko B tosiaan pelaa Ukraina, Portugali, Serbia, Luksemburia, Liettua. Lohko johtaa Ukraina 19 pisteellä. Itse asiassa Ukraina on myös varmistanut kisapaikkansa, eli Ukraina tullaan näkemään ensi kesänä EM-kisoissa. Sitten lohko kakkosena Portugali 11 pinnaa, Serbia kolmantena 10 pinnaa, Luxemburgilla 4 pinnaa ja Liettuolla 1 piste. <tellä> Tilanne on tosiaan se, että Portugalilla sekä Serbialla on jo tuo jatkokarsintapaikka myös luvassa, mikäli portit ei aukene tätä varsinaisen karsin, karsinnan kautta, niin niillä on paikat myös jatkokarsinnassa tarvittaessa. Ee, on mahdollisuus jatkokarsintapaikkaa riippuen nyt siitä sitten, miten ee, muut joukkueet pelaa, meneekö porukkaa suoraan kisoihin ja näin poispäin. Eli siinä on olemassa mahdollisuus vielä jatkokarsintaan, mutta ei vielä mitään varmaa. Liettuan tie on sen sijaan noussut pystyyn, eli Liettualla ei ole enää mahiksia mennä kisoihin. Täällä lohkossa on myös mielenkiintoinen tilanne. Tosiaan Portugalilla ja Serbialla molemmilla kaksi pelin jäljellä. Portugali kohtaa 14.11. Liettuan ja Serbia kohtaa Luxemburin. Ja tosta todennäköisesti veikkaisin, että molemmat tulee ottaa kolme pinnaa. Eli silloin ratkaisu siirtyy tuonne viimeiselle kierrokselle 17.11. Serbia kohtaa siis Ukrainan kotonaan ja Luxemburg kohtaa sitten Portugalin kotonaan. Eli joo, tässä on nyt niin on panosta, on mielenkiintoinen tilanne, mutta mun veikkaus on kyllä se, että Portugali tulee varmaan meneen kisoihin, koska Portugalilla on nyt tavallaan, ne kaksi lohkon heikkoa lenkkiä vastassa, Liettua sekä Luxemburi, mutta Serbia sitten joutuu kohtamaan, kohtaamaan, lohkovoittaja Ukrainan kotonaan viimeisessä pelissä, eli ei mikään o, ihan hyvä, hyvä, skenaario, mutta tota, niin, niin, ei helppo tilanne, ja se on kuitenkin tilanne se, että jos Portugali voittaa molemmat jäljellä olevansa, olevat pelit, niin Portugali menee kisoihin, vaikka Serbiakin voittaisi molemmat jäljellä olevat pelit, koska Portugalilla on tuo yhden pisteen etumatka tuossa. Eli tuota, uskon, että Portugali tulee meneen tuosta lohkosta jatkoon, ja Serbia menee sitten jatkokarsintaan. Eli panosta riittää, mutta mä pitäisin aika selkeänä tuota Portugalin jatkopaikkaa. Totta kai, mitään varmaa ei vielä ole, kun nuo pelit on pelattu. Mutta sitten siirrytään kattoon tuota C-lohkoa. C-lohko sitten, siellä pelaa Hollanti, Saksa, Pohjois-Irlanti, valko ja sekä Viro. Hollanti, Saksa on molemmat 15 pisteessä. Hollanti tosin keskinäisten otteluiden maalieron perusteella on parempi. Sitten Pohjois-Irlannilla 12 pinnaa, valko 4 ja Viro 1 piste. Ee, siellä on tilanne se, että kukaan ei ole varmistanut kisapaikkaa vielä. Hollannilla on tuo Nations Leagueen kautta tuleva jatkokarsintapaikka vähintään luvassa. Valko-Venäjä on myös varmistanut sen, että se tulee olemaan jatkokarsinnassa, eli sillä ei ole mahiksi enää mennä varsinaisen karsinnan kautta, mutta sillä oli tuo jatkokarsintapaikka, paikka, eli se tullaan näkemään siellä. Se on selvinnyt jo. Täällä myös on niin panosta peleissä, mutta mä pitäisin tätä lohkoa myös melko selvänä pakettina, eli uskon, että Hollanti-Saksa tulee meneen kisoihin tästä lohkosta suoraan. Ja tuota, tosiaan täällä on nyt otteluita jäljellä. 16.11. pelataan Saksa, valkovenä venäjä sekä Pohjois-Irlanti, Hollanti. Eli tässä nyt on Pohjois-Irlannilla enää mahiksia mennä kisoihin, mutta tosiaan Pohjois-Irlanti kohtaa nyt 16.11. Hollannin kotonaan sekä sitten 19.11. Saksan vieraskentällä. Ja Hollanti kohtaa samaan aikaan sitten tullaan 19. päivän Viron kotonaan. Eli uskon, että tästä nyt tulee, että Hollanti menee lohkovoittajana jatkoon ja Saksa lohko kakkosena tuon keskinäisten otteluiden perusteella. Eli tota, tämä on aika selkeä lohko mun mielestä. Et ikävä kyllä Pohjois-Irlanti ei vaan pärjää yksinkertaisesti, vaikka Pohjois-Irlanti hoiti valko ja Viron molemmat kahdesti, niin, niin en usko, että riittää paukut Hollantia ja Saksaa vastaan. Eli uskon, että siellä on nuo kaksi jatkossa. Sitten käydään katsomassa hieman tuota D-lohkoa. D-lohkossa tosiaan siis pelaa Irlanti, Tanska, Sveitsi, Georgia sekä Gibraltar. Öö, ö, lohkon kärjessä nyt Irlanti tällä hetkellä, kakkosena Tanska, kolmosena Sveitsi ja sitten Georgia neljäntenä kahdeksalla pisteellä ja Gibraltarilla nolla pistettä. Tosiaan vielä pisteestä sen verran, että Irlannilla ja Tanskalla siis 12 pinnaa ja Sveitsillä 11. D-lohko on myös todella mielenkiintoinen. Siellä ei tosiaan kellään ole vielä varmaa kisapaikkaa. Georgia on varmistanut siis paikkansa jatkokarsinnassa, eli sillä oli jatkokarsintapaikka, ja sillä ei ole enää tämän varsinaisen karsinnan kautta mahiksi kisoihin, eli se tullaan, tullaan näkemään jatkokarsinnassa. Tilanne on mielenkiintoinen, koska täällä Irlanti on tota niin, enää, tai niillä on enää yksi peli jäljellä, Ee, mutta sitten tanskalaisveitsillä on sitten kaksi peliä jäljellä. Eli, eli tuota niin, niin, tuossa on tanskalaisveitsillä vielä mahis 6 pinnaa per nenä, ja Irlannilla sitten on mahis vain kolmeen pisteeseen maksimissaan enää. Tosiaan 15.11. Tanska kohtaa Gibraltarin ja Sveitsi kohtaa Georgian. Ja uskoisin, että näistä peleistä molemmat tulee ottaa kolme pistettä, kotiottelut kuitenkin, kovat panokset ja näin. Niin todennäköisesti, kun mennään viimeisellä kierroksella, niin siellä Tanska ja Sveitsi, tai Tanska on 15 pisteessä ja Sveitsi 14 ja Irlanti 12. Viimeisellä kierroksella sitten on kovan panoksen ottelu, nimittäin Irlanti kohtaa Tanskan kotonaan ja voittamalla ton ottelun Irlanti menee kisoihin. Mutta mikäli tulee takkiin, niin siinä on hyvin mahdollista, että Sveitsi tulee sieltä sitten nyt tällä hetkellä on siis kolmantena, niin Sveitsi tulee tuolta nouseen, sitten Irlanninkin ohi ja porskuttaa sitten kisoihin, ja Irlanti jää rannalle. Ee, tota, joo, eli tuo viimeinen kierros siellä sitten Gibraltar, tai Sveitsi kohtaa Gibraltarin vieraissa, eli uskon, että Gibraltarkin hävinnyt kaikki tämän lohkon ottelut, ee, kaikki kuusi peliä, mitä on pelannut, niin en usko, että Sveitsi tulee Tota niin, kaatumaan siellä Gibraltarin vieraana. Totta kai kaikki on mahdollista, mutta uskon, että tässä on. Tässä tulee määrittelemään tuo irlanti tanska paljon. Se tulee olemaan todella, todella tärkeä ottelu. Eli tässä on kolme joukkuetta ja kaikilla on vielä hyvät mahikset mennä kisoihin. Mutta mä sanoisin, että Sveitsillä on nyt tällä, tällä hetkellä se ehkä otollisin tilanne. Eli siinä on nyt kaksi lohkon heikompaa jengiä. Toki Georgiakin voi olla kyllä paha jengi että Sveitsillä on kyllä tuuri, että se on kotipeeli. Vieraissa Georgia on kyllä paha joukkue ehdottomasti. Mutta tuo on erittäin mielenkiintoinen tuo D-lohko. Sitten käydään katsomaan tuota E-lohkoa, jossa pelaa siis Kroatia, Unkari, Slovakia, Wales sekä Azerbaidsan. Tilannehan on se, että Kroatialla 14 pistettä, Unkarilla 12, Slovakia 10, Wales 8 ja Azerbaidsan 1. Ee, Azerbaidsanilla on varma tuo, tai hetkinen, anteeksi, otetaanpas komento takaisin. Azerbaidsanilla on siis mahdollisuus jatkokarsintapaikkaan, ei ole mitään varmaa, mutta niillä on vielä olemassa mahdollisuus päästä jatkokarsintaan, riippuen nyt muista tuloksista, eli ne selkeytyy tässä nyt sitten näiden kahden ottelun jälkeen, tai kahden kierroksen jälkeen. Eli Kroatia Unkari molemmilla yksi peli jäljellä, Slovakialla ja Walesilla sen sijaan kaksi, myös kaksi. Ja tuolla tosiaan on mielenkiintoinen tilanne, siellä on niin neljä joukkoa, joilla on mahikset vielä kisoihin. Kroatia, Slovakia pelataan 16.11. samaten Azerbaidsan Wales. Eli uskon, että tuolla Wales tulee ottaan kolme pinnaa, jolloin ne nousee 11 pisteeseen. Ja Kroatia-Slovakia-ottelu tulee olemaan todella tärkeä, erityisesti Slovakialle, eli, eli tota Slovakian on melkein pakko saada tuosta jotain pisteitä, ei välttämättä, mutta niin, niin, tuosta, tuosta kun ottaa voiton, niin ollaan jo aika hyvässä tilanteessa Slovakian kannalta. 19.11. pelataan myös todella tärkeä ottelu, eli Wales-Unkari, eli Unkarin viimeinen peli. Unkari kohtaa Walesin vieraskentällä, Eli Unkarilla on nyt mahdollisuus nostaa 15 pisteeseen maksimissaan. Ja mikäli Slovakia kohtaa siis tuon Azerbaidsanin tuossa viimeisessä ottelussaan, ja uskon, että Slovakia tulee siitä ottaa pisteet. Eli Slovakia on siis 13 pisteeseen. Eli mikäli Slovakia ei onnistu voittamaan Kroatiaa, niin Unkari saattaa ottaa kisapaikan tuosta voittamalla Walesin. Siinä on niin kun, erittäin mielenkiintoiset ottelut, varsinkin tuo Kroatia, Slovakia ja Wales, Unkari, ne tulee olemaan erittäin niin kun, tärkeitä otteluita tämän lohkon kannalta. Tietenkin jos Wales voittaa molemmat ottelut, niin nousee 14 pisteeseen ja siinä on niin kun, hyvä chanssi myös Walesilla mennä vielä kisoihin. Eli täällä on niin, kun, niin sanotusti vielä kaikki auki, ei, ei ole vielä mitään varmaa, mutta Kroatia on lähellä kisapaikkaa, eli mikäli Kroatia ottaa Slovakiasta voiton niin, niin, niin tuota, se on kisoissa. Eli tuota, mielenkiintoinen lohko myös tuo E-lohko. Sitten hypätään tuonne F-lohkoon, jossa pelasi Espanja, Ruotsi, Romania, Norja, Färsaaret sekä Malta. Espanja johtaa 20 pisteellä ja Espanja on myös varmistanut kisapaikkansa. Eli Espanja tullaan näkemään ensi kesänä kisoissa. Sitten Ruotsilla 15 pinnaa, Romanialla 14, Norjalla 11, Fersarilla ja Maltalla kolme pistettä per joukkue. Ja tota, Ruotsilla sekä Norjalla on vähintään tuo Nations jatkokarsinta jatkokarsintapaikka, eli niillä on varmasti se paikka tarjolla, jos ei tästä natsaa tästä varsinaisesta karsinnasta nyt kisapaikkaa. Ja täällä on myös mielenkiintoinen tilanne, kun tuo Espanja nyt on tosiaan varmistanut kisapaikkansa jo, niin tuota... Norja, Romania sekä Ruotsi taistelee tuosta viimeisestä suorasta kisapaikasta, eli 15.11. Espanja kohtaa Maltan. No, se ei tule lohkon kannalta oleen niin kuin kovinkaan oleellinen ottelu, ja Espanja tulee varmaan sen voittaa Sitten Romania, Ruotsi, erittäin mielenkiintoinen ottelu. Norja kohtaa Färsaaret kotonaan ja uskon, että Norja tulee ottaa sieltä sen kolme pinnaa, mikä on oikeastaan Norjalle pakkovoitto, mikäli mielivät kisoihin millään tavalla. Ee, Norjalla on sillä tavalla hyvä tilanne, että niillä on Färsaaret ja Malta enää jäljellä. Eli siellä pitäisi olla aika varmasti tulos kuusi pinnaa, eli 17 pisteeseen nousisivat. Mutta se tarkoittaa sitä, että jos Ruotsi voittaa edes yhden ottelun, niin Norjan mahikset menee siinä. Ja Nor Ruotsi kohtaa tosiaan 18.11 Färsaar kotonaan, eli siellä on, se on niinku viimeinen peli, niin siellä tulee Ruotsi, kyllä nousee varmaan 18 pisteeseen. Mutta Romanialla on tuossa mahdollisuus voitolla ottaa 17 pisteeseen itsensä. Tosin sitten viimeisessä ottelussa Romania kohtaa vieraskentällä Espanja, eli ei ole helppo tuo Romanian eli mä veikkaan kyllä vahvasti, että Ruotsi tulee tästä meneen kisoihin, vaikka häviäisivätkin Romanialle. Mutta uskon, että Espanja tulee kyllä hoitamaan, hoitamaan nuo loput vaikka ovatkin kisoissa. Eli uskon, että tästä Ruotsi nyt ehkä sitten nousee kisoihin ja niin Norja nyt sitten yrittää vielä jatkokarsinnan kautta päästä kisoihin. Mutta F-lohkossa riittää kyllä myös hyvin panosta näissä jäljellä olevissa otteluissa. Sitten lohko G. Lohko Gessä pelaa siis Puola, Itävalta, Pohjois-Makedonia, Slovenia, Israel sekä Latvia. Puolalla 19 pistettä ja Puola on myös varmistanut paikkaansa ensi vuoden EM-kisoihin. Eli Puola tullaan siellä näkemään Itävalalla 16 pistettä, Pohjois-Makedonia, Slovenia sekä Israel kaikki 11 pisteessä ja Latvialla 0 pistettä. Tosiaan Puolalla tuo kisapaikka on jo varma, Itävallalla sekä Pohjois-Makedonialla on jatkokarsintapaikka vähintään luvassa. Ee, ja Slovenian tilanne on se, että ei ole tota jatkokarsintapaikkaa, mutta on mahis mennä vielä. Itävalta on aika vahvasti kiinni kisapaikassa, mutta siinä on tuo kolmikko Pohjois-Makedonia, Slovenia ja Israel. Niillä on vielä ohut mahdollisuus nousta kisoihin tuosta. Mutta tosiaan Itävalta ei oikeastaan saa ottaa tota niin, niin yhtään pistettä. Mä en ole nyt ihan varma, mä en ole tähän niin kuin ihan tarkkoja laskelmia tehnyt. Eli jos tota niin, joku nousi Itävallan tasa, jos Itävalta tosiaan pelaa yhden tasapelin, niin pystyisikö joku meneen sen ohi vielä keskenäisten otteluiden perusteella? Sillä muut voi nousta maksimissaan 17 pisteeseen. Ja täällä on tosiaan nyt Itävalta kohta. Pohjois-Makedonian, Slovenia kohtaa Latvian ja Puola Israeliin, nimenomaan 16.11. Eli tuossa oikeastaan jos Itävalta ottaa voiton Pohjois-Makedoniasta, niin sitten se on siinä. Eli Itävalta porskuttaa suoraan kisoihin ja Pohjois-Makedonia menee sitten jatkokarsintaan. 19.11 pelataan sitten Puola-Slovenia, Pohjois-Makedonia-Israel sekä sitten Latvia Itävalta. Eli Itävallalla on vielä tuo lohkojumbo Latviakin vieras kentällä vastassa, joka ei ole siis voittanut tai tienannut yhtäkään pistettä näissä karsinnoissa. Eli melko vahvalta näyttää se, että Itävalta tulee on kisoihin ja uskon, että näin myös tulee käymään. Eli tämä on aika taputeltu lohko, vaikka nyt ei vielä ihan täysin varma olekaan. Sitten lohko H. Siellä pelaa Turkki, Ranska, Islanti, Albaania, Andorra sekä Moldova. Ö, Turkki ja Ranska tasapisteessä 19. Islanti 15, Albaania 12, Andorra sekä Moldova 3. Tämä on todella mielenkiintoinen lohko myös. Täällä ei siis kellään ole jatkokarsintapaikkaa. Ö, varmana ainakaan. Ö, sitten kukaan ei ole vielä päässyt suoraan kisoihin. Ja täällä on nyt niinku käytännössä kolme joukkuetta, jotka taistelee kisapaikasta, eli Albanian mahikset on mennyt jo, mutta Islannilla on olemassa vielä mahdollisuus mennä kisoihin, tosin se ei ole kyllä helppo sen tilanne. Nimittäin Islanti joutuu kohtaamaan nyt vieraskentällä Turkin, 14.11. Ja Islannilla se on oikeastaan pakkovoiton paikka. Ranska kohtaa Moldovan, Albania kohtaa Andorran. Ja Ranska tosiaan, jos voittaa tuon ottelun, niin on todella lähellä sitä kisapaikkaa. Ja tuota, uskoisin, että Ranska tulee kyllä meneen tästä lohkosta kisoon. Ranskalla tosiaan enää Moldova kotona ja Albania vieraissa. Sitten 17.11. tosiaan Albania-Ranska, niin kuin sanoin, Andorra, Turkki sekä Moldova, Islanti. Eli Islannilla on tuo viimeinen peli Moldovaa vastaan, joka on lohkojumbo. Eli tuo tulee olemaan todella tärkeä tuo Turkki-Islanti-ottelu, mutta vaikka Islanti voittaisi Turkin ja voittaisi Moldovan, niin mikäli Turkki onnistuu voittamaan Andorran vieraskentällä, niin Turkki menee kisoihin. Eli tuota, myös Islannin mahdollisuudet on melko ohkaset, ja tosiaan vaikka ne taisi sen kuuspinnan, ne nousisi 21, niin Turkille riittää voitto tuosta Andorra-pelistä, vaikka häviäisivätkin Islannille. Eli, eli, uskon, että tästä tulee nyt kyllä ehkä Turkki menemään kisoihin, ja Islanti jää nyt sitten näistä kisoista rannalle. Eli, eli tuota, Islannilla uskon, että jää nämä kisat väliin näillä näkymin. Mutta myös Andorra voi olla paha joukkue vieras kentällä tai korjaan siis kotikentällään. Eli, eli ei mikään helppo paikkaa kyllä hakea pisteitä sekään. Sitten lohko I. Toiseksi viimeinen lohko. Siellä pelaa Belgia, Venäjä, Kypros, Skotlanti, Kazakstan sekä San Marino. Ja tää lohko on niin sanotusti jo taputeltu, eli Belgia ja Venäjä on jo porskuttanut kisoihin. Siellä Belgialla 24 pinnaa, Venäjällä 21, Kyproksella vasta 10 pinnaa, Skotlannilla 9, Kasakstanilla 7 ja San Marinolla 0. Eee, tosiaan täällä ei nyt oikeastaan enää mitään niin kuin mielenkiintoista sinänsä, eli Skotlannilla on paikka siis jatkokarsintaan. Ja muilla sitten on aika lailla taputeltu homma nyt tässä vaiheessa. Eli täällä lohkossa ei mitään ihmeellistä. Siellä on nyt 16.11. Venäjä, Belgia. Pelataan niin kuin lohko lohkovoitosta. Belgialla on nyt siinä etulyöntiasema kolmen pinnan etumatka. Sitten Kypros, Skotlanti, San Marino, Kazakstan. Ja 19.11. Belgia, Kypros, Skotlanti, Kazakstan ja San Marino, Venäjä. Mutta tosiaan, niin kuin sanoin, niin tämä lohko on ainoa, joka on jo tähän, tässä vaiheessa kokonaan taputeltu, eli täällä ei ole enää muilla mahiksiin nousta kisoihin. Ja sitten mennään viimeiseen lohkoon, eli lohko J, ja se on se meidän koto-Suomen lohko, missä Suomi on pelannut nämä karsinnat. Täällä tosiaan Italia, Suomi, Armenia, Bosnia-Herzegovina, Kreikka ja Liechtenstein. Italia on varmistanut kisapaikkansa, 24 pinnaa, lohko kakkosena Suomi, 15 pistettä, ja Suomella on tuo, jatkokarsinta paikka vähintään luvassa. Lohkokolmosena Armeenia, neljäntenä bosnia Viina. Eli Armenialla ja Bosnialla molemmilla kymmenen pinnaa, ja Bosnialla on myös jatkokarsintapaikka vähintään luvassa. Kreikka kahdeksassa pisteessä, ja Kreikalla on mahdollisuus päästä vielä jatkokarsintoihin, mutta se ei ole varma paikka. Eli riippuu muiden joukkueiden tota niin, niin, peleistä, että miten siinä tulee käymään ja Liechtenstein sitten kahdessa pisteessä ulkona kisoista. Ee, tämäkin lohko on mun mielestä melko lailla taputeltu jo. Suomella tosiaan viiden pisteen kaula Armeniaan ja Bosniaan, ja Suomi tosiaan kohtaa lohko Jumbo Liechtensteinin 15.11. Armenia kohtaa Kreikan kotonaan, ja Bosnia kohtaa Italian kotonaan. Eli tässä on nyt tilanne se, että Armenia ja Bosnia voi päästä kisoihin, mutta se tarkoittaa sitä, että Suomi saa periaatteessa. No, Armenia tasapistetilanteessa, niin Armenia ei voi mennä kisoihin, koska se on hävinnyt molemmat ottelunsa Suomelle. Eli mikäli Suomi saa yhden pisteenkin vielä, niin Armenia ei voi mennä ohi, vaikka se voittaisi nyt sitten. Kreikan ja Italian. Eli 18.11. Italia kohtaa Armeenian kotonaan, Kreikka kohtaa Suomen kotonaan ja Liechtenstein kohtaa Bosnian kotonaan. Eli, eli tota, Suomelle riittää yksi piste, niin Armenia ei voi tulla ohi. Ja tasatis, tasapisteissä, jos Suomi ja Bosnia joutuisi tasapisteisiin, niin siinä tilanteessa Bosnia menee edelle keskinäisten otteluiden perusteella. Öö, eli tota, Joo, tässä on olemassa mahikset Armenialla ja Bosnialla. Bosnialla vähän paremmat mahikset kuin Armenialla. Mutta tosiaan, jos Suomi tuon Liechtensteinin voittaa, niin silloin tämä lohko on myös tapoteltu. Eli Suomi matkaa kisoihin tosta sitten lohko kakkosena. Italialla siis lohkovoittokin varmaa tässä kohtaa. Eli J-lohkossakin on vielä vähän mielenkiintoa sillä tavalla, mutta se loppuu, mikäli Suomi voittaa Liechtensteinin, eli tämä lohko on myös taputeltu. Mutta joo, tämä video rupeaa olemaan sitten tässä. Mä toivon, että tämä nyt oli tämmönen mielenkiintoinen pohjustus tähän tavallaan viimeisille kierroksille. Mä ajattelin, että tämä on taas semmoisen hyvän pohjan, että pääsette vähän kärryille siitä, mikäli ette ole tarkkaan tätä itse seurannut, niin pääsette hyvin kärryille siitä, mikä tilanne missäkin lohkossa on. Keillä on mahikset vielä kisoihin, keillä ei ole enää mahiksia kenellä on niitä jatkokarsintapaikkoja jne. Ne tosiaan tarkentuu vielä sitten näiden otteluiden jälkeen, eli selkeää selvästi se, että ketkä on siellä jatkokarsinassa ja ketkä on kokonaan ulkona kisoista. Mutta mielenkiintoisia otteluita, tulee monta lohkoa vielä, missä tilanne on tosi auki, kuka vaan voi vielä mennä kisoihin, tai on useampi joukkue, jotka voi vielä mennä kisoihin, Eli, eli, mielenkiintoa riittää kyllä näihin viimeisiin peleihin, ja toivotaan tosiaan nyt, että Suomi ottaa sen kisapaikan vihdoin ja viimein. Mutta mä en sen kummempaa tässä nyt jauha, mä palaan sitten ensi viikolla tuon huuhkajien otteluennakon kanssa, eli tulee otteluennakko sitten tuosta suomi lihtenstein ottelusta, ja sen jälkeen sitten fiilistellään, taas tulee fiilistelyvideo, että mikä on, ollaanko kisoissa vai jännätäänkö vielä. Mutta se jää nähtäväksi sitten ensi viikon puolelle. Mä kiitän oikein paljon tämän videon katsomisesta. Jos oli uusi kanavalla, heitä ihmeessä peukkuu ja kanavaa tilauksia, jos haluat nähdä lisää näitä mun futisaiheisia videoita tai ylipäätänsä mun tekemää matskua, niin heitä ihmeessä kanava tilaukseen. Pistä myös ne ilmoitukset päälle, niin sä saat heti tiedon, kun multa tulee uusi video, niin pääset heti kattoon, että mitä multa on tullut pihalle. Seurakkaa myös mua Instagramissa ja Twitterissä esimerkiksi. Löytyy at Vlogs nimellä sieltä tuossa on deskissäkin vielä ohjeet, mistä löytyy ja mitä löytyy, JNE, ja tota, joo, ei mulla tässä sen kummempia, kiitos oikein paljon katsomisesta, me nähdään sitten ensi viikolla ottelua ennakon parissa, se on kiitos, ja näkemiin!